Tervehdys. Mun nimi on Rami, tunnetaan myös nimellä Cold Air. Mä oon entinen tupakoitsija sekä syöpäpotilas. Nykyisin mä oon terve höyryttelijä. Ja mä oon pysynyt nyt 4 vuotta tupakoimatta. Joten ajattelin kertoa siis hieman taustojani. Mä oon tosiaan tällä hetkellä 28-vuotias. Ja mulla isä poltti, kun mä olin ala-asteella. Ja sit se on kai jotenkin alitajuisesti tullut niinku, että ajateltiin jo, että se on coolia, että kovat jätkät polttaa. Ja kun suvun muutkin ja miespuoliset poltti, tai suurin osa ainakin, niin sitten joskus 16-vuotiaana kokeilin ensimmäistä kertaa ja sitten ajattelin, että joo, että mä vedän salaa, että muka salaa. Ja se oli aluksi vähän satunnaista, mutta sitten ajan myötä se lisääntyi, että niinku, muun muassa alkoholin vaikutuksen alaisena meni se vähintään 30 savuketta. No, kuitenkin tosiaan lisääntyi ajan kanssa. Ja vaikka aluksi piti olla vain, että kun ressaa, ketuttaa tai kun on kännissä, mutta sitten sitä meni myös muutenkin. Mutta vuonna 2010 mulla vähän ajatusmaailma vähän koki täyskäännöksen. Mä sairastuin nimittäin syöpään. Kyllä. Ja siinä tosiaan sitten löydettiin etäpesäkkeitä eli metastaaseja muun muassa keuhkoista. Ja silti niiden hoitojen aikana, jota kesti siis vuoden verran, niin silti mä vielä poltin, koska ihminen ei ole mikään järin fiksu olento. Morjesta. Mä oon Ramin pikkuveli, Juudas. Tunnetaan myös Jussina. Silloin 2010, kun Rami sairastui syöpään, niin muistan silloin, kun hän vielä poltteli. Ja mietin, että miksi vieläkin. Se jotenkin tuntui kamalalta, mutta sitten kun itse poltti vieressä, niin en mä tiedä. Jos mä olisin sanonut, että lopetan, niin mä olisin tuntenut itseni tekopyhäksi. Olihan mä niinku kokeillut kaiken maailman lopetuskeinoja ennen sitä. Niinku en hirveän vakavasti, mutta sillä kokeilin, että no miltä tuntuu. Mutta sitten kun lopulta se oli mulle enemmänkin tapa, että ei ollut sellainen, että mun kädet rupeaa tärisee, jos mä en saa nyt mun päivittäistä annostani tai muuta. Vaan se oli niinku sellainen tapa, että sais yhdet imut ja that's it. Mutta niin. Että muun muassa purkka, kun mä kokeilin, mulle tuli huono olo siitä. Ja kuitenkin tosiaan, kun vuosi oli sitä syöpää sairastettu, sitten mut todettiin sitten niin hoitojen jälkeen terveeksi. Ja puoli vuotta siitä, niin mä näin mun kaverilla höyryttimen. Ja mä olin, että mitä hitsiä, että voiko tuo muka toimia? Koska tämä kyseinen henkilö, sinänsä missä mä poltin 1 savukkeen, hän veti 3. Niin olin niin vaikuttunut siitä, että voiko tämä toimia. Niin ajattelin, että tilaappas mullekin. Ja silloinhan ei vielä hirveästi ollut kauppoja ja niin tietoa saatavilla. Niin, no sitten mä siltä kaverilta sain ohjeistusta ja näin poispäin. Ja otin suhteellisen korkean milligrammaisia nesteitä 18, 24, mutta pääsee 18. Että olin sitten, että kokeillaan, että toimiiko tää. Aikaa vieri eteenpäin ja näin hänellä höyryttimen. Sitten taas tuumasin, että pääseekö tällaista eroa siitä tupakista. Kyllä. Siitä se lähti. Olin niin vaikuttunut siitä makumaailmasta, mitä se tarjosi, niin se lähti mulla heti toimimaan, että mulla jäi täysin rööki kokonaan. Se oli niinku, heti kun mä sain laitteet, kaikki tupakat loppu. Että siitä oli viikko, niin mä olin kaverilla luona käymässä, niin mä kokeilen. Että vedin 1 hatsin
mutta se maistui niin kuolemalle, niin mä tuumasin, että joo, se oli siinä, ei enää ikinä. Että se, niin kuin se makumaailma ynnä muu, se kiehtoi mua niin paljon ja se antoi mulle niin paljon se makumaailma, että mulla niin kuin se tupakka, niin se ei koskaan oikein ollut se nikotiinitarve se suurin asia mulle, vaan se oli se tapa, että niin kuin saa vetää niin kuin henkeensä jotain. Niin se toimi mulle sitten, kun mä sain jotain hyvää. Koska aiemmin mä olin ollut sillä, että hyyröökin maistuu kyllä ihan pahalle, mutta niin sitten kun oli vaihtoehtona, että sä saat vetää henkeensä jotain hyvän makuusta, niin se oli mulle niin suuri juttu, että se vaikutti heti muhun. Niin kuin sillä lailla mentiin sitten hyvin pitkän aikaa, että niin kuin silloin kun mä aloitin niin kuin niillä halvoilla aloitusjutuilla, niin eihän ne niin kuin hirveän häävejä ollut silloin. Että tässä niin kuin näiden 4 vuoden aikana, mitä mä oon nyt ollut tupakoimatta täysin ja höyryttelijänä, niin on laitteet jatkuvasti kehittynyt ja sitten mun niin syöpäarvot ynnä muut täysin ok. Mulla ei ole mitään ei ole etäpesäkkeitä, ei ole mitään niinku syöpäarvoja koholla. Ja sitten mulla on keuhkojen tilavuustesti myös tehty. Ja se oli kans ihan ok, että ihan normaalin ihmisen tasolla. Että mulla on niinku jo pelkästään niinku lyhyen ajan jälkeen mulla kunto parani, että mä pystyn hengittämään paremmin, mä jaksan paremmin ja maistoon paremmin. Ja sitten sitten jossain vaiheessa kuitenkin näiden vuosien aikana se muuttui vähän harrastukseksi, koska kun aluksi ei ollut hirveästi mitään tietoja, niin kuin tunti harvoja ihmisiä, jotka höyrytteli, niin sitten jossain kohtaa se yleisömäärä kasvoi ja niin kuin sitä tuli harrastusta, ruvettiin, jokainen rupesi kehittelemään nesteitä, vastuksia ynnä muuta. Ja joku Suomessa rakentaa niin kuin maailmalla hyvin arvostettuja laitteitakin, niin kaikki se nappasi niin kuin entistä enemmän mukaan. Että vaikka mä olin aluksi sillä, että mä tuun lopettamaan tämänkin, mutta sitten mä tajusin, että moni muukin niin kuin tupakoitsija mietti, että voisiko hän tehdä muutoksen. Niin sitten se jäi, että mä haluan jeesiä niitäkin. Rami höyrytteli, pari muuta kaveria on kääntynyt höyryttämien puoleen. Miksi myös itsekin Rami innosti? Että näe enää tupakkia, näette vaan terveemmän ihmisen. Kiitos. Ja siksi toiseksi se olisi muuten varmaan loppunut, mutta koska niin ne makuaineet, ne antoi mulle niin paljon enemmän, että mulla on lähtenyt painoa sen takia. Mä oon korvannut kaiken makean himon kaikilla makeilla nesteillä. Ja se ei ole itsessään on kanssa kohottanut mun kuntoani. Ja nikotiinin määrähän mä oon laskenut ja aletaan pikkuhiljaa lähentyä nollaa. Että mä aloitin silloin 18 milligrammaisella ja ne laitteet ei edes ollut mikään häävit. Ja nykyään mä oon 2,3 milligrammaisissa. Ja hiljalleen mennään siitäkin alaspäin, kunnes ollaan nollassa. Mutta tällaisia niinku muutoksia ja hyötyjä mulla on ollut siitä. Ja niinku yleisesti ottaen, niin tää niinku porukka, mikä meillä on kasassa, niinku, mistä mä en silloin mitään tiennyt, mutta mikä on hiljalleen tullut, niin ihmiset, joilla ei olisi mitään muuten yhteistä keskenänsä, niin kaikilla on yhteinen sävel. Että kaikki on vanhoja tupakoitsijoita ja kaikilla on jotain hyviä nesteitä ja makumaailmaa, mistä ne keskustelee keskenään. Ja kaikki jeesii toisiaan, että ei tarvitse enää välttämättä niin kuin kissa ja koiden kanssa etsiä tietoa, mutta kun kadun mieheltä, joka höyryttelee, niin voi kysyä jotain apua. Että niin kuin tietoa löytyy yhä enemmän, ihmisiä on yhä enemmän, jotka jeesii, ja laitteet, ne on parantunut huomattavasti, ja onnistumisprosentti höyryttelyn kautta on myös parantunut. Että se on yhä helpompi lähteä ihmisillä siihen mukaan. Ja sitten tutkimuksia, vaikka sanotaan aina, että ei ole tutkittu. Ehkä silloin 4 vuotta sitten ei ollut tutkittu, mutta nykyään on hyvin paljon tutkittu. Muun muassa Farsalinos on tehnyt hyvin merkittäviä löytöjä, ja ne on ollut positiivisia. Että älkää uskoko, jos teille sanotaan, että ei ole tutkittu. Se ei pidä paikkaansa.
Ja jos teille sanotaan, että tämä on tupakkafirman rahoittama juttu, se on valetta kanssa. Tämä on lähtenyt ihmisistä, jotka on halunnut lopettaa tupakoinnin. Niin, joten olen tosiaan Rami, myös tunnetaan nimellä Cold Air, ja mä oon yksi todiste höyryttelyn toimivuudesta.